Tultiin ihan hallitusmuodon 100-vuotisjuhlan kunniaksi tähän eduskunnan nurkille Stolperin patsaan kupeeseen. Hallitusmuotto täytti keskiviikkona 100 vuotta ja suurin syyllinen siihen on tämä kaveri, sitten ensimmäiseksi presidentiksikin valittu Carlo Juho Stolberg. Hallitusmuodon tärkein lause, valtiovalta Suomessa kuuluu kansalle ja sitä edustaa valtiopäiville kokoontunut eduskunta, sisältyy nykyiseenkin perustuslakiin. No nyt tietysti heinäkuussa valtiopäiville ei eduskunta ole kokoontunut, vaan pikemminkin Poriin, niin kuin ilmeisesti kaikki muutkin vähänkin silmää tekevät Suomessa. Pääministeri Antti Rinne sentään lensi Porista Strasbourgiin kertomaan Suomen EU-puheenjohtajakauden tavoitteista, mutta EU-parlamentti ammotti puolityhjänä, mikä oli tarinan opetus. Edes Euroopassa ei kannata järjestää yhtään mitään samaan aikaan Suomi-areenan kanssa, kun kaikki ovat kuitenkin Porissa. Mikä oli Kataisen ja Urpilaisen hallituksen suurin saavutus? Yksi saavutuksista, joita ei ole pahemmin mainittu, on se, että yhtenä vuonna Katainen ja Urpilainen sopivat, että ei mennä ollenkaan Poriin, ja kumma kyllä tuo päätös piti. Porissa aletaan kärsiä jo vähän Hanko-ilmiöstä. Hangossahan tunnetusti jo kysellään, että miksi ihmeessä ne purjehduskilpailut pitää järjestää samaan aikaan näiden bileiden kanssa. Samaan tapaan Porissa jo kysellään, että miksi tätä jatsia pitää rämpyttää koko ajan joka paikassa yhtä aikaa Suomi-areenan kanssa. Euroopan unionin ministereitä Suomi ei sentään pakota Poriin, ja täällä Finlandia-talolla onkin jo totuttu, että joka perjantai täällä jollain porukalla kokoustetaan. Tänään asialla ovat oikeus- ja sisäministerit. Suurin puheenaihe tähän saakka on ollut pakolaiset ja turvapaikanhakijoiden taakanjako, eli se, että pakolaisia siirrettäisiin ja turvapaikanhakijoita siirrettäisiin kohteena olevasta EU-maasta muihinkin EU-maihin turvapaikkakäsittelyyn ja mahdollista päätöstä odottamaan. Jostain syystä Italia on pannut tässä eniten hanttiin, vaikka sehän tästä hyötyisi kaiketi eniten, mutta Matteo Salvinille ei ainakaan toistaiseksi ole kelvannut muiden ja Suomen neuvottelemat ratkaisut. Suomi on tässä saanut hiukan kritiikkiä siitä, että millä innolla Suomi nyt haluaa tästä sopia. Ei se nyt ihan tyhmä idea ole, koska jos ajatellaan 4 vuoden takaista tilannetta, kun Venäjä pikkuisen raotti itärajaa, niin jos ei mistään ole sovittu, niin voi vain kuvitella, että kuinka monta Sallan pakolaista Italia olisi halukas vastaanottamaan, jos mitään sopimusta ei paperilla ole. No, eivät ne sopimukset ennenkään ole tietysti pitäneet, mutta ainahan voi yrittää. Mutta on sitä murheita muillakin. Amerikoissa presidentti Donald Trump kehotti 4 kongressiedustajaa painumaan kotimaihinsa. Ongelma Trumpin kannalta on tietysti se, että 3/4 kongressiedustajasta on syntynyt Yhdysvalloissa ja se 4. on tullut sinne lapsena. Ja kun toisaalta Trump itsekään ei nyt suoranaisesti näytä miltään alkuperäisväestön edustajalta, niin voi kai kysyä, milloin joku keksii kehottaa Trumpia painumaan takaisin isiensä maille Saksaan. Mutta osataan sitä meilläkin. Tämäkin kaveri syksyllä 1930 muilutettiin, ei nyt sentään itärajalle, mutta melkein Joensuuhun.